lähti koronakauden aikana Kauhajoella nyt toistamiseen ja on ollut erinomainen. Pelaa tuollaista vähän niin kuin point forward roolia, eli pallo kuitenkin Korihailla. Ogunjemi uudestaan. Hyvä puolustus Joona Hakamalta. Givens Luukkonen kulmassa aivan vapaana. Luukkonen ottaa kulma kolmosen. Luukkonen upottaa kulma kolmosen. Vähän samantyyppinen pelaaja kuin Sammy Givens vastustajan joukkueessa, eli pystyy pelaamaan eri rooleissa kentällä. On myös laadukas korintekijä 15 pisteen keskiarvolla. Ja näin, ensimmäinen neljännes puoli välissään. Kanden jää tuossa jo Sipoon hukkabasketin kasvatti. Lieneekö sipolaisjoukkueen toistaiseksi, historian toistaiseksi ainoa korisliigapelaaja Kanden? Ihan hyvä ratkaisu, koska siellä oli Sean Hopkins. Siinä mielestäni ehkä hiukan Givens roikkui aallossa kiinni, mutta pilli ei soi. Palmi kolmonen, toinen onnistunut kolmonen. Topias pallon osittain välillä kentän puolellakin. 5 sekuntia jaksoa jäljellä. Pearson osuu. Pam pam, kahden tolpan kautta pallo sisään. Teemonen saa pientä osumaa siinä. Jätämättä Madutin kädet. Kyynärpäät nousevat hiukan korkealle. Ja näin komeasti alijuup. Teemonen tarjoilee. Ranska, Saksa, Israel, Italia ja piipahdus myös Argentiinan liigassa. Christian Sjölund ei vielä tuollaisia reissuja. Kyllä sieltä apuja tulee. Nytkin oli 3 kaveria Ogunjemin iholla aivan. Ja kadunbasket on reagoinut kyllä nyt tuohon. Ahdasta on siellä maalatulla alueella. Hienosti puolustettu ja Sammy Givensille jo 3. torjunta tähän otteluun. Madut. Meinasin sanoa, että ehkä hiukan outo. Ainoa 2 virheen rasittama pelaaja on Nate Pollard, joka otti nopeaan tahtiin 2 perättäistä virhettä. Sarsevitse, monen vanhan liiton kori. Se korisliiga aikaisemmin viime kaudella. Kobrissa Topias Palmi. Ei ole Kobrissa pelannut lähes 5 irtopallon keskiarvolla. Ei nyt onnistu Palmi. 4/3 tähän otteluun. 4/3 sisään. Topias kunnialla. Luukkonen onnistuu viimeistelyssä. Sammy Givens syöttää vaikeuksissa. Janne Koskimies taskussa tuore 2+1-vuotinen sopimus. Givens riistossa. Ja Luukkonen viimeistelee. Emilu pystyy kuitenkin peliä jatkamaan. Sarsevic. Hienosti puolustettu. Joona Hakamaa torjuu Ogunjemin yrityksen. Ilmeisesti siinä Ogunjemi jo ajatteli, että tämä on helppo kori, varma kori. Mitä vielä? Kadunbasketilla on mahdollisuus siirtyä johtoon. Sjölund katsoo, että Tossun kärjet ovat 3 pisteen viivan takana. Ja nyt Mihailovic reagoi. Aika lisää. Korihait. Väkevä levypallo, hän on hyvä levypallopelaaja, 7 levypallon keskiarvolla. Sjölund, se pitäisi jo tietää, että hän on erinomainen joukkuevirhe vierasjoukkueelle. Pollard. Näin! Christian Sjölund esittelee monipuolisuuttaan ja sitten Jackson Pearson. Ajatukset ristiin. Jännä peli tämä koripallo, eikö vaan? Ensimmäinen puoliaika tuossa suhteessa karmaiseva. Hakamaa! Väkevä alku. Hieno poisto. Aalto ei osu. Givens, pitkä kakkonen. Hela. Hela hommia. Hakamaa taistelee kuitenkin hienosti hyökkäyspään levypallon. Ja sitten Personilta hölmövirhe. Tuo taisto oli jo hävitty. Palmi kakkonen ja bonus vapaa heitto. Sammy Givensilta myös. Katsokaa. Loistava syöttö. Wesley Person, joka siinä hakee palloa, ei pitkän tauon jälkeen ole vielä tehnyt pistettäkään. Ogunjemi hattunaulaan. Hieno Ukkonen käyttää nopeuttaan. Kandeen löytyy kulmasta.
Hän heittää ohi. Luukkonen kyllä siinä vähän Ogunjemiä työnsi. Anteeksi, Joslinia työnsi. Joslin vapaana. Ei osu. Sarsevic oli haistelemassa levypalloa. Se päätyy Givensin käsiin. Givens purjehtii läpi koko vierasjoukkueen puolustuksen. Ensimmäinen korihait pelaaja kolmessa virheessä. Kotijoukkueella sama tilanne edelleen. Givens ja Pollard. Pollardille syöttö tulee todella hurjaan paikkaan. Pollard Hopkins uudestaan. Älä riko kolmen pisteen heittäjää. Kohta tulee toistettua. Hopkins saa toisen mahdollisuuden ja hän käyttää sen kolkki pohjaan ja vielä yksi bonus vapaa heitto päälle Jalen Jacksonille. Kolmas henkilökohtainen virhe. Ero nyt erinomaista tekemistä. Pakotettu syöttö Sarsevic. Hakamaa. Given seuraa hienosti ja pallo koriin. Mutta vielä kotijoukkue riistää pallon takaisin korihaille. Ja sitten Innamaa. Näin. Se on viimeinen sinetti, 2,5 minuuttia. Vielä kolmen pisteen heitossaan ja ero kasvaa todella suureksi. Nyt korihaille alkaa tulla näitä pallonmenetyksiä. Ja Sean Hopkins näyttää Evelipojan spodipoikansa Akseli. Ei Valtteri Pihlajamäki, ei Aamos Nikula. Voi olla, että tuo hyvin kapea, varsinkin tuo levyn pallon lukema pieni. Ei Bojan Sarseviskaan ole tänään. Tänään pelannut sillä tasolla, mitä häneltä on usein odotettu. No, 8 pinnaa kuitenkin. Lopulta 5 levypalloa. Ihan ok. Itse asiassa nyt kun tarkemmin katselee Sarsevic entistä joukkuetta vastaan 8 kautta siis täällä Kauhajoella. 8 pinnaa, 5 levypalloa, 3 korijohtanutta syöttöä ja 2 riistoa.